Juuri tämän psalmin sanoilla silloin aloitimme avajaisseuroissa, mitä tässä nämä roihun laulajat nyt lauloivat, että kuinka ihanat ovat vuorilla ilosanoman tuojat askeleet. Hän ilmoittaa rauhan tulon, tuo suuren ilosanoman. Silloin, kun aloitimme näitä seuroja perjantaina, niin silloin jotenkin oli se ajatus, minulla itselläni silloin mielessä, että nyt me saamme ottaa tämän sanomaan niin kuin myös itsellemme. Ja että on suuri ilo tulla yhteen, kuulla taas ilosanomaa ja päivittää sitä, niin kuin mitä se on omalle sydämelle, omalle kohdalle. Ja uskon, että jotain sellaista me olemme kaikki saaneet nyt näiden päivien aikana, sitä iloa ja rauhaa. Ja myöskin uudelleen sitä uskon vahvistusta, se uskoon Kristukseen, että käännetään katsetta Kristukseen, mikä on kuulunut koko ajan läpi näiden seurojen. Tämän päivän psalmista löytyy tällaiset sanat. Herra on kansansa voima, voideltunsa apu ja turva. Pelasta kansasi ja siunaa omiasi. Kaitse ja kanna heitä, nyt ja aina. Nämä psalmit ovat Raamatussa tästä ikivanhaa tekstiä. Niitä on luettu ja laulettu ja kuunneltu läpi vuosisatojen, jopa vuosituhanten, näin voi sanoa. Ne on myös niitä Raamatun kohtia, joita Jeesus on itse aikanaan käyttänyt ja kuunnellut ja laulanut. Ja ne psalmit ovat siitä merkillisiä, että ne ovat kuitenkin ajattomia. Että ne eivät kuulu vaan sinne jonnekin kaukaiseen historiaan, vaan niissä jotenkin ylittyy nämä ajan ja paikan rajat. Että niissä löytyy se niin kuin ihmisenä olemisen ydin. Että ne ihmisen elämän syvemmät kysymykset on oikeastaan kautta aikojen samat. Ja aina ihminen tarvitsee apua ja voimaa Jumalalta. Et usein nämä psalmit ovatkin rukousta. Tämäkin psalmi toteaa ensin tämän, että Herra on kansansa voima, voideltunsa apu ja turva. Ja sitten se kääntyy, muuttuu rukoukseksi. Ensin puhutaan vähän niin kuin yleisemmällä tasolla ihmisen kokemuksesta, mutta saman tien jo se muuttuu rukoukseksi, kääntymiseksi Jumalan puoleen. Pelasta kansasi ja siunaa omiasi. Kaitse ja kanna heitä nyt ja aina. Tämä saa olla myös meidän rukouksemme tänään. Että saamme jotenkin, ollut hieno olla tässä lähetysjuhlassa, että aivan erityisesti, että kun tässä puhutaan kansoista ja kansan turvasta. Et nyt kun näin tässä juhlassa, kun meitä on ollut nyt eri kansojen edustajia tässä koolla, niin tässä ylittyy myöskin todella ne paikan rajat myös sillä tavalla, että me saadaan olla yhtä ja samaa joukkoa. Ja nimenomaan meitä yhdistää Kristus, Jeesus Kristus ja se usko häneen. Et vaikka meillä on paljon erottavaa, minusta on oikein niin kuin, taas kerran niin kuin, mielenkiintoista ja hauskaakin todeta näitä kulttuurieroja, että kuinka afrikkalaiset niin vapaasti iloitsevat ja tanssivat, ja me suomalaiset ollaan siinä vähän kankeampia ja hitaampia, mutta varmasti aivan yhtä lailla samalla lailla sydämemme pohjasta iloitsemme ja kiitämme Jumalaa, mutta me ilmaisemme sitä vähän toisella tavalla. Ja se on niin ihanaa tämä rikkaus, kansojen rikkaus, ja siitä tulee sellainen hieno kokonaisuus. Ja on tosi suuri ilo, että täällä on että afganistanilaisiakin meidän joukossamme, että on taas niin aivan erilainen kansallisuus siinä edustettuna, ja saadaan olla sitä samaa Jumalan kansaa, samalla lailla turvautua Jeesukseen, Kristukseen, ja uskoa ja luottaa siihen, että hän on meidän apumme ja turvamme, mitä sitten elämä tuokin tullessaan.
Me saadaan pyytää ja rukoilla sitä, että Jumala kaitsee ja kantaa meitä kaikkia, nyt ja aina. Nämä seurat alkaa olla päätöksessään ja mä haluan Kurikan seurakunnan puolesta myöskin kiittää Uusheräystä. Uusheräyksen väkeä, että on ollut suuri ilo tehdä yhteistyötä ja suuri ilo osallistua kaikkiin niihin valmisteluihin, mitä on ollut. Kokouksia on ollut paljon ja työtä on ollut paljon monilla eri ihmisillä. Että on ollut, tämä on tuonut meidän seurakuntaamme myöskin paljon sellaista iloa ja eloa, mikä on hieno asia. Ja uskon, että se myöskin kantaa meidän seurakuntamme elämässä myös tästä eteenpäin. Ja haluan toivottaa teille kaikille Jumalan siunausta, tänne läsnäoloa ja johdatustaan ja olla sitten tässä mukana sitten viemässä myöskin sitä viestikapulaa eteenpäin sitten ensi vuoden juhlille. Mutta Jumalan siunausta jokaiselle ja kiitoksia näistä päivistä. Keskiviikkona ja torstaina olimme vähän saman asian äärellä kuin Hanna tänään puhui kalastamisesta. Millaisia kaloja sinä otat mukaan näiltä seuroilta? Minkä nimisiä kaloja? Mä oon tuolla jo moneen kertaan sanonut, että minä ajattelin, että yksi iso kala, jonka näiltä seuroilta otan mukaan, niin on ilon kala. Näissä seuroissa on ollut ilo. Toivottavasti sinäkin olet saanut vakkaasi paljon erilaisia kaloja, joista on iloa pitkäksi aikaa, mutta olemme nyt siinä saumakohdassa, että kutsun tänne Kurikan vastuunkantajan ja paikallisyhdistyksen puheenjohtajan Mari Pakkasen ja kapulan vastaanottavan tahon Lapinlahden seurakunnan ja paikallisyhdistyksen edustajan Alpo Pennasen, Teuvo Tikkasen ja Laura Lahtisen sieltä. Olkaapa hyvä. Onko nyt jo pyhä? Se on ohi nyt, pojat. Me selvittihin, me pärjättihin. Ja vielä voi pojat, noita tummia poikia. Se oli niin sydämeen käyvää. Mä istuin tuossa, mä kokosin itseäni ja ajattelin, että meidän pitäisi olla niitä julistajia, sananviejiä näille tummille. Ja nämä tummat tulo meidän työ. Ja ne sanoo niin väkevää sanaa, että aivan uskomatonta. Itku tulo. Kiitos, puhe tuntuu nyt aivan, että se jää jonkin taka-alalle. Mä en ole ennen ollut oikeassa maahanmuuttajien kanssa tekemisissä, enkä ollut eri kulttuurien kanssa. Ja nyt tänä viikonloppuna mä oon nähnyt sen monipuolisuuden. Mun kieleni ei taitu mihinkään englantiin eikä mihinkään. Mutta aivan ensimmäisenä torstaina, kun me aloitettiin seuravalmistelut, siskot Heli ja Pia oli täällä koristeluja tekemässä. Ja Pia on tämän visioonut ja se sanoo mulle, että saisikohan jotakin viljaa jostakin, että hän haluaisi, ei hän niin kauraa, kun se on niin rönsyilevä, mutta hän sitä ohraa ja vehenää haluaisi. Mä ajattelin, joo, järjestyy. Ja tiedättekö mitä, kuka mun kanssa oli siellä pellolla tai ketä oli? No siellä oli Heli ja Pia,
Pouken Eeva ja nämä tansanialaiset pojat ja meidän Jussi. Ja siellä me oltiin tuota pellonlairas sitten huonolla viikatteella yrittämässä, ei sitä mitään tullut, se oli niin tylsä eikä kukaan osannut sitä teroittaa. Mutta siellä me nypittiin yksitellen niitä ja koottiin tuohon sylihimmä. Ja siinä on nyt eres. Jos et ole vielä käynyt katsomassa nimittäin tätä etuosaa täällä, niin kannattaa käydä katsomassa räsymatot ja muut. Aika upea. Mä en edes enää tiedä, mitä mä oon tänne kirjoittanut. Sarjolan Heikki on ollut meillä niin kuin koko niin kuin seurojen semmoinen niin kuin pää. On nyt valitettavasti joutunut sairaslomalle, mutta varmaan siellä netin ääressä oot, niin kiitokset suuret sulle. On oot melkoinen konkari, kun on neljännet kesäseurat tosiaan sun uran aikana, mikä on Kurikas. Ja kiitos niin kuin sitä seurakunnalle, kuinka meillä on ollut mahtava niin kuin selkänoja siinä, että me ollaan niin kuin tuettu siihen, että mitä seurakunta antaa tilat ja seurakunta tekee tämän ja tämän osuuden. Niin on niin kuin ollut semmoinen hyvä noja sitten, mihinkä ollaan voitu turvata. Mutta sitten totta kai me ollaan tarvittu tälle uudelle heräykselle kans semmoinen, joka johtaa meitä. Kiitos Eevalle. On ollut hieno tutustua sinuun eri lailla vielä mitä ennen, valtavien monien puhelujen ja viestien jälkeen. On tullut ihan ystävä. Mä en lähde ketään eriksensä luettelemaan nimiltä tämän kummemmin, että kiitos valtavasti Talakoolaasille. Mä vielä haluan Hannan äitiin osoittaa, että miten ajattelit, Hanna tuossa seisoo kahden tumman pojan välissä. Onko se ollut erimoinen mukula kuin muut, kun se notkistuu ja se kanspanoo niin kuin nekin. Ei meidän lapaluuto irti, mutta sillä on. On se ollut erimoinen. Mä ajattelen, että sen on täytynyt olla erimoinen, joka lähtee tuonne ja tuo niitä tänne meidän keskelle. Ja sitten se panoo tuo samalla lailla. Niin jotenkin täytyy olla vähän eri geenit. En tiedä. Kiitos. Niin onko se kapulavaihto niin kuin nyt? Ei. Sä sanot ensin. Ei vielä. Niin, sä sanot ensin. Selvä. Jatketaan. Joo, olen siis Alpo Pennanen, Pohjois-Savon uusheräyksen edustajana tässä paikalla. Jouduin tähän paikalle. Tai voisiko sanoa pääsin. Ensimmäisenä tahdon kiittää tietenkin Kurikan seurakuntaa ja uusheräyksen väkeä ja kaikkia väkeä, sitä porukkaa, joka on ollut tekemässä ja valmistelemassa näitä seuroja. Ja suuret kiitokset vielä tahdon sanoa psalmin sanoin, ja tämä vahvisti minun psalmia, minkä minä haluan lukea teille, kun minä katsoin Hannaa ja noita Tansanian poikia tuossa. Ja että yhdyttäkö te tähän psalmiin, minkä mä nyt luen teille. Psalmi 100. Kohottakaa riemuhuuto Herralle, kaikki maa. Palvelkaa Herraa ilolla, tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Tietäkää, että Herra on Jumala, hän on meidät tehnyt ja hänen laitumensa lampaat. Käykää hänen portteihinsa kiittäen
hänen esikartanoihinsa ylistystä veisaten, ylistäkää häntä, kiittäkää hänen nimeänsä, sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy iankaikkisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Aamen. Oliko tässä jotain ihmeellistä? Ja tämmöistä Herra ihmeitä tekee, hän levittää sanaansa, on sananviejä ja hän on uskollinen meille. Ja en tässä muuta ala puhumaan, mutta haluatko, lukisitko sinä, Laura, tämän? Minä vaan, niin, täytyy sanoa, että kun Lapinlahden seurakunnasta ei niin kuin päässyt paikalle edustajaa, niin on meidät valtuutettu lukemaan myös Lapinlahden seurakunnan kirkkoherran viesti, jonka hän on lähettänyt tälle seuraväelle. Ja jos minä antaisin tuon nuoremman yllättäen lukea tämän tekstin tässä. Lapinlahden seurakunta ottaa iloisena ja kiitollisena järjestääkseen Uusheräyksen kesäseurat jo toisen kerran. Juhla järjestetään lapinlahtelaiseen tapaan yhteiskristillisessä hengessä ja savolaisen lupsakasti. Rukoilemme hyvän Jumalan johdatusta juhlan valmisteluihin sekä kaikkeen juhlavieraiden ja Uusheräyksen toimintaan osallistuvien elämään ja kilvoitteluun. Luottakaamme taivaallisen Isämme armoon, rakkauteen ja johdatukseen. Antakoon meille toivoa ja iloa se, mitä Jumala sanassaan lupaa. Herra varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi nyt ja aina. Psalmi 121 ja 8. Toivotamme teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi Lapinlahdelle kesällä 2023. Tervetuloa. Eikä tämä päättynyt vielä tähän. Yllätykseksi teillä edessäni seisoo Lapinlahden helluntaiseurakunnan pastori. Kun sieltä seurakunnasta ei ollut tällä erää ketään lähdössä tänne, niin Tuomo Lahtinen soitti minulle, että lähde sinä ja tuo terveisiä Lapinlahdelle, että toivota tervetulleeksi evankelis-luterilaisen seurakunnan puolesta. Ja nyt minä sen teen näin ihan fyysisesti. Me muutimme vaimoni kanssa Lapinlahdelle vuonna 11. Helmikuun alussa aloitin työt ja syksyllä pidimme ensimmäiset yhteyspäivät, jolloin minä olin niissä mukana. Ja seuraavana vuonna 12 meillä oli Uusheräyksen kesäseurat ja sielläkin olin mukana lähetysnäyttelyssä, näytin kuvia Israelista. Oliko se Kerttu Nykerin kanssa, olimme siellä pitämässä tällaista näyttelyä esillä ja puhuimme lähetystyöstä. Tämä meidän yhteistyömme on todella pitkältä. Aikaväliltä vuonna 2004 on Lapinlahden aloitettu tällaiset yhteyspäivät, jonne kokoontui ensin evankelis-luterilaisen kirkon herätysliikkeitä ja vuonna 2006 ortodoksiseurakunta ja helluntaiseurakunta tuli mukaan. Ja loppu onkin sitten historiaa. Olen jäänyt eläkkeelle tämän vuoden alussa ja kun meillä oli lähtöjuhla viime marraskuussa, niin kirkkoherra Lauri Jäntti yllätykseksi minulle otti ison kirjekuoren esille, jossa oli kunniakirja. Ja sitten hän sanoi, että Teuvo Tikkaselle on myönnetty seurakuntatyöntekijän ansiomerkki, pronssinen ansiomerkki. Ja olen kuulemma ensimmäinen, joka olen saanut sen ulkopuolelta leirin. Että täällä minun rinnassani on seurakunnan pronssinen ansiomerkki. Luen tähän pari raamatun jaetta. Jeesus sanoi nämä sanat Johanneksen evankeliumi 13.
Jae 34. Uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Rakastakaa tekin toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Ja sitten vielä 17 ja 20. Minä en rukoile ainoastaan heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä olen sinussa. Rukoilen, että hekin olisivat yhtä meissä, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Nämä ovat kantavia Raamatun jakeita, jotka yhdistävät meitä Lapinlahdella, ja toivon, että tällainen yhteys leviää ympäri Suomenniemen. Emmehän me ole vihollisia toistemme kanssa. Ja Raamattu kehottaa meitä rakastamaan toisiamme. Me olemme päättäneet yhdessä, me emme puhu pahaa toisistamme, emme puhu siitä, mikä meidät erottaa, vaan siitä, mikä meidät yhdistää. Ja sen tähden ensi kesänä on uusheräyksen kesäseurat yhteyspäivien hengessä, jossa myös helluntai-seurakunta on mukana. Ja minäkin eläkeläisenä saan olla vielä juhlatoimikunnassa mukana. Kiitoksia tästä luottamuksesta ja kiitos näistä ihanista päivistä. Olen todella yllättynyt, että Kurikassa asiat on kohdallansa. Kyllä täällä osataan täällä Etelä-Pohjanmaalla. Kaikki on ollut hyvin mallikkaasti. Mitään ei ole valittamista. Ensin luokan, mä annan 5 tähteä tuolle meidän kampuksen asuntolalla, jossa olimme vaimoni kanssa viime yötä. Se oli todella huippu. Ja sitten en voi haluta sanoa, että tuolla Israelin lippu, joka yhdistää minua, Eeva Poukee. Tapasin hänet mitään Lapinlahdella, kun hän tuli pitämään uusheräyksen kirkkopyhää, ja illalla oli tilaisuus, jossa sain olla mukana, ja yhdessä Mikan kanssa he puhuivat lähetystyöstä Israelissa. Mutta Jumalan siunausta teille kaikille, ja tervetuloa Lapinlahdelle! Piti varmistaa, että nykkö on kapula. Onkohan ollut Kurikas, onko se ollut 80 vuonna? Mä oon ollut varmaan joku 10 vanha silloin ja muistan, kun Latvalan Alpo on ollut tällä paikalla. Ja ajattelin silloin, että minkähän moinen olisi avata joskus tuo käär. Mutta en ajatellut silloin, että voisin sen joskus avata. Mutta nyt mä sen avaan. Käsittämätöntä. Mulle jäi äsken kiittelemättä siinä mun hurjan kokemukseni kautta, mitä olin kokenut, niin vielä puhujia ja kaikkia esiintyjiä. Eihän näistä tulisi mitään, jos täällä olisi seuraväki paikalla, mutta kukaan ei tulisi tänne. Kaikki mölöttää siellä vain omiansa. Kyllä Jumalan sana jäisi aika vähälle silloin. Mutta kun on laulua ja puhetta välihin, niin siitä me saadaan seurat. Niin, lapinlahtelaiset. Te olette nyt ottamassa tämän kapulan. 3 vuotta sitten kotiin tämän Kangasalla. En tiennyt, mihinkä olen ryhtymässä. Ettäkä tekää tiedä. Mutta siitä selviää, kun ottaa muutaman kaverin joukkohonsa ja sanoo, että tehdäänkö yhdessä. Ei sitä yksin eikä kaksin tehdä. Mutta mä luen teille tämän. Muistan aina senkin sieltä lapsuudesta, että mulle lähetysjuhlassa oli suurin hetki se, että mihin on ensi vuoden kesäseurat. Kun ei niitä niin julkaistu ainakaan meidän kuulle, mukuloille, niin mihin ne on? Aa, ne on Kalajoella nyt. No nyt ne on Lapinlahdella ensi vuonna. Uusheräyksen keskusliiton kesäseurojen viestikapula. Lars Lev Lestariuksen Lapin suuren herättäjän perintöä vaalien aina tuoreella tavalla Jumalan sanaa esillä pitäen ja lähetystyötä tukien on uusheräys tahtonut kulkea vuodesta 1907 alkaen
itsenäisenä herätysliikkeenä. Työn tärkein vuotuinen juhla ja kokoontuminen on ollut kesäseurojen aika. Tämä juhlatapahtuma järjestetään rakkaan isänmaamme eri puolilla, kaikkialla, missä herätysliikkeellämme on kannattajia ja ystäviä. Toimimme aina tiiviissä yhteistyössä paikallisen seurakunnan kanssa. Tahdomme tällaisen raamatullisen mallin mukaisella kapulakäärällä lähettää viestinämme sydämelliset Jumalan rauhan terveiset sekä ensi kesänä vastuussa oleville seurojen järjestäjille että kokoontuvalle seuraväelle pyhän Raamatun sanoin. Me olemme siis Kristuksen lähettiläitä ja Jumala puhuu teille meidän kauttamme. Pyydämme Kristuksen puolesta, suostukaa sovintoon Jumalan kanssa, Kristukseen, joka oli puhdas synnistä. Jumala siirsi kaikki meidän syntimme, jotta me hänessä saisimme Jumalan vanhurskauden. Lausumme seurakunnalle ja paikallisille seurajärjestäjille hartaan ja sydämellisen kiitoksemme. Jumala, rakas Isä, vaivan näkönne palkitkoon. Nyt mä sen vielä käärin ja yritän saada sen tuonne rööriin, mutta katsotaan. Mä yritin se kotona harjoitella ja se pitää panna niin pieneksi, että se varmahan tuonne mahtuu, mutta eiköhän se nyt onnistu. Lähdetään ensi vuonna joukolla Lapinlahdelle. Toimitaan tämän kirkkoherralle sitten.